Tervetuloa minun ensimmäiseen videoon, niin minä olen Ataksu Pelaa. Ja tässä näytän pari videota, tai pari juttua. Ihan miten vaan. Okei, ei puhuta nyt siitä, puhutaan vaikka tästä mun Rainbow-kokiksesta. Joo, se oli hyvä, no niin. Nyt me pelataan tämmöistä... No belly! No battle! Okei. Okei, muistakaa tilata mun kanavani ehdottomasti. Jotenka siis te voisitte kommentoida oikeastaan, että mitä te haluatte tekevän tai mitä pelaavan. Se olisi ihan kiva, koska mä itse tiedän mitä te haluatte, että jos minä pelaa vaikka jotain väärää peliä, josta te ette tykkää ollenkaan, niin sittenhän minä teen se video ihan turhaa. Muistakaa kommentoida.